Kiitokset Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle tähän tilaisuuden pyytämisestä. Tämä on tosi hienoa, niin tämmöinen joukko tässä paikalla. Mä en ole mitenkään erityisesti vammaispalvelujen asiantuntija. Mä oon itse asiassa noin 30 vuotta sitten toiminut kyllä vammaishuollon sosiaalityöntekijänä, mutta tosiaan nyt mä tarkastelen tätä vähän toisesta näkökulmasta, tätä vammaispalvelujen asemaa. Mä oon kyllä aika monta esimerkiksi opinnäytettä ohjannut, jotka liittyy vammaispalveluihin, ja viimeksi eilen hain läheiselleni eräästä vammaisetuutta, että sillä lailla tunnen tätä kenttää. Ja mä puhun semmoisesta teemasta kuin harkintavalta. Ja se on semmoinen käsite, jota meillä on hämmästyttävä vähän käytetty Suomessa. Eli tässä on joitakin vuosia sitten, niin meillä oli Kelan tutkimusosastossa tutkijana meidän nykyinen apulaisoikeusasiamies Maija Sakslin. Ja meillä oli Maijan kanssa jatkuvasti semmoinen haave, että kun hyvinvointivaltion niin kuin etuudet niukentuu ehkä sitä kautta, että kun talous on tiukka, niin meillä on hämmästyttävä vähän pohdittu sitä, että miten meillä etuuksia jaetaan, mitkä kaikki periaatteet siellä taustalla vaikuttaa ja miten niin kuin oikeudenmukaiseen lopputulokseen siinä päästään. Esimerkiksi nytkin, kun meillä on sote-uudistus, siinä puhutaan enemmän järjestämisestä ja tuottamisesta, mutta ei siitä, että miten palvelut ja etuudet jaetaan. Ja sen takia tosiaan me lähdettiin tekemään semmoista hanketta tästä harkintavallasta, että mitä kaikkea se tarkoittaa. Tämä on ollut semmoinen hanke, jossa on ollut nyt sitten niin kuin monitieteisesti tutkijoita mukana. Ja sitten mikä on ollut hienoa, niin sitten niin kuin esimerkiksi sosiaalitieteilijöitä ja sosiaalioikeuden tutkijoita yhdessä. Ja tämähän on hirveän ajankohtainen nyt esimerkiksi vammaispalveluissa sen takia, että on meneillään tämä uudistus. Ja siinäkin on kyse harkintavallasta. Tuossa muista hyvin tuon ilmeisesti siitä ihan varhemmasta keskustelutilaisuudesta, joka koski lainsäädännön uudistusta, niin STM-osastopäällikkö Kirsi Varhilan kommentti. Tarvitaan yhdenvertaisuuden takaava laki, joka on selkeä, yksinkertainen, mutta kuitenkin jokaisen yksilön tarpeesta lähtevä. Jolloin se tarkoittaa sitä, että kriteeristön osalta siihen tulee tulkinnan vaikeus. Siinä on minusta hienosti kiteytetty se yksi jännite. Eli tarvitaan sitä yhdenvertaisuutta, tarvitaan sitä yksilöllisyyttä. Kaikki nämä pitää harkita siinä, kun tätä nyt lakia tehdään. Sitten viime kädessä se heijastuu ihan siihen käytännön toimintaan ja siihen, että mitä sitten niin kuin asiakas saa. Ja meillähän on ihan hirvittävä niin kuin mylläys tällä hetkellä meneillään meidän sosiaali- ja terveyspalveluissa ja sosiaaliturvassa, että voi sanoa, että vammaislainsäädännön uudistus ei ole suinkaan ainut uudistus, jossa nämä harkinnanvallan kysymykset on keskeisiä, vaan kaikki nämä, joita äskenkin mainittiin, myös yhdenvertaisuuslaki, itsemääräämisoikeuslaki, sosiaalihuoltolaki uusi, tämä sote-uudistus, perustoimeentulotuen siirto Kelaan, josta tuli hallituksen esitys, laki sosiaalihuollon ammattihenkilöistä ja sitten se, että meillä on meneillään paljon sellaista kehittämistä, joka liittyy näihin tietojärjestelmiin ja sähköiseen asiointiin. Kaikki nämä vaikuttavat tähän harkintavaltaan. Eli mä yritän lyhyesti tässä, mulla ei ole kovin paljon aikaa, mä toivon, että tuo autohälytys hälyttää mut lopettamaan just oikein se aika, ettei se tuossa niinku välillä pimputtele. Mutta yritän sanoa ihan niinku muutamasta asiasta, että mitä se harkintavalta oikeastaan voi tarkoittaa. Ja mitä se tarkoittaisi, että jos vammaispalveluja tätä esimerkiksi uudistustyötä katsottaisiin harkinnan näkökulmasta. Ja sitten viimeksi tuo kysymyshän on vähän provosoiva, kenen harkinta ratkaisee vammaispalveluissa. Ja asia ettei se kauhean yksiselitteisi, mä vähän kommentoin sitä kuitenkin. Ja vielä tosiaan tästä harkintavallasta sen verran, että meillähän on usein sellainen kuvitelma, että toimeentuloturvaa jaetaan ilman harkintaa, mutta palveluihin liittyy vahva yksilöinen harkinta. Ajatellaan, että esimerkiksi Kela toimii kuin automaatti esimerkiksi kaikki ne toimeentuloturvaetuudet, niin siellä ei ole sitä harkintaa. Me saatiin tuossa niin kuin harkintahankkeessa esimerkiksi esiin se, että esimerkiksi Kelan etuusratkaisijoiden, siinä on kaikki Kelan etuudet, niin heidän kokemuksensa perusteella noin 8% Kelan etuuksista on sellaisia, että niissä joudutaan vähän
tähän, että ne ohjeet, lainsäädäntö, kaikki, ne ei anna ihan tarkkaa vastausta, niitä joudutaan sitten pohtimaan. Ja sitten, niin kuin, sitten työntekijöiden kokemus oli, että 2/3 näistä päätyy siihen, että se ratkaistaan, niin kuin, että se ratkaisu on sitten se niin kuin asiakkaan kannalta se paras mahdollinen. Tässä voi miettiä, että onko tuo 8% paljon tai vähän. Minusta se on paljon siihen nähden, että mikä usein on mielikuva tämmöisestä toimeentuloturvaetuuksista. No sitten usein kun mietitään sitä, että kuka niin kuin harkitsee ja jakaa niitä etuuksia, niin me ajatellaan aina niitä ammattilaisia, lääkäreitä, sosiaalityöntekijöitä ja muita. Eli niin kuin mietitään tätä asiantuntijaharkintaa. Mutta tosiaan keskeistähän on myös se, esimerkiksi päätöksentekijän ja esimerkiksi lakien valmistelijoiden harkinta. Eli voidaan puhua tämmöisestä poliittisesta harkinnasta. Sitten meillä on yhä vahvempi niin meidän hyvinvointivaltiosta tämä suunta, että taloudellinen harkinta ratkaisee. Ja nimenomaan kun me puhutaan tästä uudesta julkisjohtamisesta, New Public Management, niin se on merkittänyt sitä, että se talouden näkökulma on siellä aina taustalla. Ja sitten on tämä palvelujen käyttäjän niin kun harkinta, asiakkaan harkinta. Ja sehän on se harkintamuoto, että jos ajatellaan niin kun tulevaisuutta, niin siitä tulee varmaan ratkaisevampi ja ratkaisevampi kaikissa sosiaali- ja terveyspalveluissa ja myös niin vammaispalveluissa. No sitten on vielä semmoinen, niin kuin usein semmoinen kuvitelma, että ajatellaan, että silloin kun palvelut on tämmöisiä mahdollisimman universaaleja, että ne jaetaan periaatteessa kaikille oikeutetuille, että niissä ei olisi harkintaa. Mutta esimerkiksi tässä meillä on esimerkiksi tässä samassa kirjassa, jos mä mainitsen tuossa lopussa, niin Katri Helsten esimerkiksi todennut, että miten eri aikoina, se on aina ollut kiistakysymys esimerkiksi keille ja miten lapsilisä jaetaan. Siitä on niin kuin poliitikot keskustelut, että ei meillä oikeastaan universaaleja etuuksia ole. Samoin myöskin se, ja tämä liittyy sitten enemmän vammaispalveluihin, että palvelut, että joihin asiakkaalla on subjektiivinen oikeus, niin ajatellaan, että ne ei sisältäisi harkintaa. Mutta kyllähän toki nekin sisältää sit harkintaa sen suhteen, ketkä asiakkaat esimerkiksi voi päästä näiden palvelujen piiriin. Eli nämä kaksi perusjännitettä, jotka tämä harkintaa voisi kiteyttää, niin on niin kuin yhtäältä se, että kuinka niin kuin lainmukaista se toiminta on, ja niin kuin tämä oikeusvaltioperiaate. Ja sitten toisaalta myöskin sit se ajatus, että me haluttaisiin samalla, että siinä työssä ja esimerkiksi vuorovaikutuksessa työntekijöiden ja asiakkaiden kesken olisi niin kuin jonkunnäköistä vapausastetta ja autonomiaa, ja ammattilaisetkin arvostaa sitä. Ja samoin niin kuin näihin kansalaisten odotuksiin piilee sellainen ristiriita, että yhtäältä odotetaan sitä, että palvelut on niin kuin mahdollisimman yhdenmukaisia, samankaltaisia kaikille. Ja yhtäältä samaan aikaan odotetaan, että ne olisi niin kuin mahdollisimman henkilökohtaisia ja jokaiselle niin kuin henkilökohtaisesti räätälöityjä. Eli näistä käsitteistä vähän. Eli harkinta ja harkintavalta on siinä mielessä mielenkiintoisia käsitteitä, että niissä on kaksi ulottuvuutta. Eli yhtäältä, kun me sanotaan, että minä harkitsen tätä, niin sehän tarkoittaa sitä, että minä niin kuin pohdiskelen. Se on sitä reflektiota ja pohdin sitä asiaa aika syvästi. Mutta sitten niin kuin on tämä termi, jota me oikeastaan niin kuin tässä tarkoitetaan enemmänkin, on tämä harkintavalta, diskretion, se englanninkielinen termi. Ja se on niin kuin sitä toimintaa, joka kytkeytyy esimerkiksi oikeuslaitokseen ja viranomaistoimintaan. Ja harkinnan tekee mielenkiintoiseksi se, että siinä on kaksi ulottuvuutta. Eli me voidaan parantaa sitä harkinnan laatua, niin kuin esimerkiksi niitä argumentteja, joiden perusteella jotain palveluja välitetään ihmisille. Mutta sitten on niin kuin aika paljon tämmöisiä niin kuin rakenteellisia tekijöitä. Meillä on niin kuin määräaikoja, että asiakkaan palvelutarve pitää tutkia tietyssä ajassa ja tämän tyyppisiä, jotka vaikuttaa tähän harkintaan. Hallinto-oikeuden näkökulmasta harkintaan liittyy kaksi näkökohtaa. Et yhtäältä niin kysytään, että mikä on niin kuin laillista. Toinen on sit se, että mikä on niin kuin tarkoituksenmukaista. Tosiaan niin tätä Tuomas Kotkas, joka on sosiaalioikeuden professori tuolla Itä-Suomen yliopistona, korostaa sitä, että oikeastaan nämä on nykyisin jatkumo. Ja jokainen ymmärtää sen, että esimerkiksi se, että mikä on laillista, esimerkiksi sen tarkastelu ei pelkästään riitä. No sitten miksi sosiaali- ja terveyspalveluja ja vammaispalveluja liittyy harkintavaltaan? Siellä on tietysti se hyvä tarkoitus, että saataisiin ihmisille niin kuin ne mahdollisimman yksilölliset palvelut. Ja ihmisten tilanteethan on aina hirveän monimutkaisia.
Ja sitten on tietysti se, että nämä taloudelliset voimavarat niin kuin pistää pohtimaan, että kuka niin kuin mitäkin tarvitsee. Ja lähtökohtahan on se, että meillä ei koskaan voi olla semmoisia lakeja, että ne sisältäisi kaikki mahdolliset tilanteet. Eli niihin jätetään tarkoituksellisesti sitä harkintavaltaa. Mutta se, että mitä me ei haluta, on tietysti se, että harkinta ei toteutuisi yhdenmukaisesti. Tai että syrjittäisi joitakin. Tai että ne, vielä niin kuin hirveämpää, että jos ne, esimerkiksi ne harkitut ratkaisut ja palvelut olisikin haitallisia. Tai sitten se, että esimerkiksi työntekijä tajaisi omia intressejään. Tai se, että se harkinta tekisi niin kuin sen toiminnan ihan läpinäkyväksi, että asiakkaat ei ymmärtäisi, missä on kyse. Tai että tulisi ihan sattumanvaraisia päätöksiä, että naapurille tulisi toisenlainen samassa tilanteessa. Eli tästä seuraa tosiaan se, että kun esimerkiksi ammattilaisten työhön sisältyy harkintaa, niin sehän ei nykyyhteiskunnassa riitä, että työntekijä vaan sanoo, että luota minuun, minä olen ammattilainen, vaan tämä tarkoittaa sitä, että sitä työtä se pitää tehdä läpinäkyväksi niin kuin asiakkaille ja kansalaisille. Ja se on niin kuin sitten myöskin niin kuin työntekijöiden tämmöinen eettinen velvollisuus. Ja tosiaan näitä harkinnan keinoja, näitähän on kahdenlaisia. Että on niin kuin yhtäältä tämmöiset, kun mä viittasin jo, että tässä harkinnassa on niin kuin tämä rakenteellinen puoli ja tiedollinen puoli. Ja silloin aina, kun me niin kuin halutaan kehittää esimerkiksi mahdollisimman niin kuin hyvin harkittuja vammaispalveluja, niin silloin pitää pohtia näitä molempia puolia. Eli rakenteellisia keinoja on niin kuin enemmän semmoiset, jotka vaikuttaa siihen, että niin kuin missä asioissa, koska, niin kuin näitä ja millä tavoin harkitaan. Eli ne on just tämän tyyppisiä kuin määräajat, etuus- ja palveluohjeet, laatusuositukset, tämmöiset yhtenäiset hoidon perusteet, valitus- ja oikaisumahdollisuudet, toimivaltuudet, se, että miten valvonta järjestetään, tämän tyyppiset asiat. Ja näitähän esimerkiksi nyt on varmaan niin kuin pohdittu paljonkin tässä lainsäädännön uudistustyössä. Sitten on nämä tiedolliset keinot, jotka on enemmän niin kuin semmoisia jatkuvia, että ne ei ole siitä kiinni, että onko joku laki valmistelussa juuri nyt, vaan sitä pitäisi niin kuin tapahtua koko ajan. Ja tosiaan tässä on sellainen ruotsalainen tutkijaporukka, jolta tämä jako on, ja tämä oli mulle hirveän valaiseva, kun mä tämän oivalsin. Ja he tosiaan niin kuin erotti sitten sen, että näitä tämmöisiä tiedollisia keinoja parantaa esimerkiksi sitä, että vaikka millä tavoin esimerkiksi vaikka kuntien vammaispalveluissa etuuksia jaetaan, on niin kuin yhtäältä nämä ensimmäiseksi tämmöiseksi he kutsuu formatiiviseksi keinoksi. Eli pitää taata, että työntekijöillä on hyvä koulutus. Ja siihen tulee esimerkiksi tämä ammatinharjoittamislainsäädäntö, jota nyt esimerkiksi tämä sosiaalihuollon ammattihenkilölaki hän on tässä nyt tulossa. Sitten on niin kuin yksi alue se, että minkälaiset keinot on sellaiset, jotka palvelee sitä niin kuin välitöntä asiakastyötä ja sitä vuorovaikutusta asiakkaan kanssa. Ja yksi esimerkki tosiaan, mitä tuodaan tässä esiin, on esimerkiksi näyttöön perustuvat käytännöt, eli jotka niin kuin sitten parantaa sen, niin kuin sen niin kuin toiminnan sitä niin kuin tutkimusperusteista taustaa. No sitten yksi konsti voisi olla tämmöiset motivaatiota säätelevät, eli mitä kannustimia meillä on hyvinvointivaltiossa siihen, että etuuksia ja palveluja niin jaetaan ja niiden niin kuin sitä jakoa niin kuin harkitaan niin kuin perusteellisesti, huolellisesti ja tarkoituksenmukaisesti. Se on itse asiassa aika huvittavaa, että nämä Molander ja kumppanit ei keksi oikeastaan niin kuin tämmöisiä kannustimia, että mitä esimerkiksi työntekijöille olisi rakennettu. Ja mäkin tein sitten muutaman niin STM:n muistion, jossa oli kyse harkinnasta. Toinen koski vakuutus, niin kuin lääkäritoimintaa, toinen lastensuojelu. Ja ei sielläkään tuoda tämmöisiä työntekijöiden kannustimia. Ja tätä voi ihan oikeasti pohtia, että mikä meillä nyt tällä hetkellä esimerkiksi niin kuin työntekijöitä siinä sitten kannustaa siihen hyvää harkintaa. No sitten on kutsutaan tämmöinen vaikea sana kuin deliberatiiviset keinot. Eli se tarkoittaa sitä, että parannetaan niitä, miten argumentoidaan, millä perusteella esimerkiksi tietty asiakas tai tietyt asiakasryhmät tarvitsee tietyt palvelut. Parannetaan niitä argumentteja. Ja sitten on vielä viimeksi osallistavat keinot. Et ajatellaan, että tosiaan se harkinta on sitäkin laadukkaampaa, kun asiakas pääsee osallistumaan siihen päätöksentekoon. Näin varmaan on.
Onko tämä mulle älytys? Melkein. Joo. No, sitten mä sanon lyhyesti, että tosiaan sitten tähän harkintaan liittyy tämä toinen jännite. Eli me halutaan, että kaikki on yhdenvertaista. Mutta se yhdenvertaisuus ei tarkoita sitä, että kaikki olisi yhdenmukaista. Tällä hetkellä meillä on sellainen tilanne, että oikeastaan kaikki julkisen sektorin reformit perustellaan sillä, että taataan sitä yhdenvertaisuutta. Mutta meillä on samalla tämä toinen suunta, joka tulee enemmän sitten ehkä täältä niin kuin liike-elämän suunnasta, että me halutaan niin kuin tätä kuluttajuutta ja tämmöistä yksilöllistä valintaa. Mä en tästä nyt tosiaan näytäkään ehtiä ehkä tarkemmin puhumaan. Ja nämä pitää yhteensovittaa, niin kuin siinä mä alussa totesin siinä Varhilan puheenvuorossa. Asiakkaan harkinta on se näkökulma, jota pitää jatkossa enemmän pohtia. Ja mä oon yhdessä artikkelissa tosiaan eritellyt, että siihen nähtävästi on kolme suuntaa. Eli on tämmöinen vähän niin kuin markkinalähtöisempi suunta, joka lähtee kuluttajuuden vahvistamisesta, valinnan mahdollisuuksista. Niin liittyy esimerkiksi palveluseteli, henkilökohtainen budjetti, sitten esimerkiksi henkilökohtaisen avustajan suhteen tämä työnantajamalli. Sitten on niin kuin tämmöinen asiakasyhteistoiminnaksi tai kumppaniksi saattava niin kuin malli. Kolmas tapa on sitten se, että rakennetaan etuuksille ja palveluille ehtoja, velvoittavuutta ja niin kuin ehdollistetaan niitä. Tämä nyt liittyy erityisesti aktivointiin, ei ehkä niin vahvasti vammaispalveluihin kuitenkaan. Kaksi tutkimustulosta. Mä yhden ammatillisen lisurin opiskelijan yllytin tekemään tutkimusta siitä, että miten, tämä koskee Helsingin kaupungin, miten niin kuin tai asiakkaat siellä kokevat tämän työssä tapahtuvan harkinnan. Ja nyt kun mä luin tätä uudelleen, tämä Jonna Wäckströmin työ tuolta muutaman vuoden takaa, niin mä itse asiassa hätkähdin, että se työhän oikeastaan kertoo, mitä Jonna ei niin kauheasti korostakaan, että harkintavalta on usein työntekijöiden ja asiakkaiden ulkopuolella. Eli se on jossain kaukana erinäköisissä, niin kuin, se on niin kuin siellä talousratkaisijoilla ja se on niin kuin siellä erinäköisissä työryhmissä. Eli tämähän on aika hurja tulos, miksi tätä niin kuin asiaa sitten pohtimaankaan. No sitten toinen, jota mä suosittelen, että Liisa Hokkasen tuore väitöskirja jo mainittiin, mutta hirvittävän kiinnostava väitöskirja tehtiin. Tämä Mari Kivistö oli myös mun opiskelija hyvinvointipalvelujen koulutuksessa. Ja mä en tuo tuolta, sieltä niitä empiirisiä tuloksia, mutta Marilla on hyvin niin kuin vahvaa ja tärkeää tietoa siitä, että miten vammaisten henkilöiden osallisuus se jää yhteiskunnassa vielä vajaaksi monella tavoin. Hän tutki sitä eri tavoin. Työhön osallistuminen, yhteiskuntaan osaaminen ja tässä nämä palvelut on tärkeitä. Eli niin kuin koontina tosiaan siis se, että nämä kaikki asiat on nyt tärkeitä, näitä voisi miettiä. Tätä poliittista, sen harkinnan tasolla, tässä lainsäädännön uudistuksissa, tosiaan niin kuin tuon tyyppisiä asioita, mä en niitä lue läpi. Tätä ammatillista harkintaa, miten sitä työtä toteutetaan. Ja sitten ihan kaikkein tärkeimpänä keinoa tosiaan se, että miten se asiakkaan harkinta toteutuu ja mitä asiakkaan harkintaa tukevia keinoja käytetään ja aiotaan käyttää jatkossa. Kiitokset. Toi kirja, toi Harkittua, missä on niin kuin näitä monitieteisiä artikkeleita, se löytyy Kelan sivuilta, sieltä tutkimusosaston sivuilta PDF-nä. Se ei paljon maksakaan, että jos sen haluaa tilata. Ja sitten tästä toisesta teemasta, tästä niin kuin palvelujen henkilökohtaistumisesta, niin sitten mä oon kirjoittanut tuommoiseen kirjaan kuin Sosiaalihuollon tila ja tulevaisuus, joka ilmestyi myös viime vuoden puolella, joka oli vastapainon kirja. Kiitos.